materia kuvattu liikkeelle. No niin, lähdetään katselemaan minkälaisia pyörillä kulkevia yöpymispaikkoja on tuolla yläkerrassa, eli karavaani- ja matkailuauto-osastolle suunnistetaan kohti tuota moottoritiebaanaa. Joo. Ei, ei kumminkaan monta. Ei, on tuolla pieniäkin. Kannattaa mahtuisi tohon väliin sähkäri, kaveri ylös, sit siitä vaan tonne etupenkille. Mähän tuon joo. Luistella tästä sinne. Mähän nyt. Joo. Se näkee jo sinun näin. Mistä tuki tota pyörryksiin, niin ton nyt mekin saa vaakatasoon ton peti. Joo. Meillä on nyt matkailukkaan osattu. Joo, joo. Hei, kuule. Thank you.
vaan istus siinä lukee. Ei mahota. Ei. Siinä ei niin kovaa elää. Jaa. Ei mulla ei tommonen pään, mä ei onnen. Siinä on pelätä toistikki tosta toi. Vajaks toi vaihteista kyllä. Vaihteista kyllä. Hyvä. Mä hei, Aari. Siihenkin mahtuis. Nostimella tai luiskalla tuoli tänne ja vies ovesta sisälle. Niin. Mahdun siihen. Ei mahota. Mulla on näitä onnilla joku henkilö kiinni kysellään. Mitä kerrot siellä on? Mielenkiintoista mä oon tietää, kun mä oon kanssa. Matkustaa niin paljon, että sillä olisi kointtia tänne. Mitä meillä oli? 4-2-5. Mennään tänne kotimaan. Joo.